pienoismallin rakentaminen. Lavastuspienoismalli voi olla monimutkaisesti rakennettu ja maalattu, kuten tämä teatterimuseon Arkadia-teatterin pienoismalli. Mallin voi tehdä helposti myös itse. Tämä pienoismalli on tehty kopiopaperilaatikkoon. Teatterimuseon museomestari Heikki Suomi näyttää, miten pienoismallin voi tehdä laatikosta. Tarvitset siis pahvilaatikon, joka voi olla vaikka kaupasta haettu banaanilaatikko tai mikä tahansa mielellään melko tukeva laatikko. Heikillä on käytössään jämerä museolaatikko. Koska teemme perinteisen kurkistusluukkunäyttämön, laatikosta leikataan yksi reuna pois. Jos laatikkosi on paksua pahvia ja joudut käyttämään leikkaamiseen saksien sijasta mattoveistä, käytä suojakäsineitä. Kun olet saanut näyttämöaukon leikattua, voit pintakäsitellä näyttämön. Voit spreimaalata sen, mutta muista silloin toimia maalipurkin ohjeiden mukaan. Jos käytät tavallista maalia, voit maalata näyttämön haluamasi väriseksi. Voit myös käyttää tapettia tai maalata tai tulostaa kuvia, jotka voi liimata suoraan seinille. Jos käytät spray-liimaa, muista toimia purkin käyttöohjeiden mukaan. Vaihdettavia fondeja, eli taustakuvia, jotka peittävät koko näyttämön takaosan, voit tehdä myös tulostamalla kuvia tai maalaamalla niitä itse, vaikka vesiväreillä. Liimaa kuva näyttämöaukon kokoiselle pahville, niin se pysyy hyvin pystyssä. Tarvittaessa voit kiinnittää sen näyttämön takaseinään pyykkipojilla tai sinitarralla. Halutessasi voit käsitellä sivuseinät samalla tavalla. Jos haluat pienoismalliisi ilmassa roikkuvia elementtejä ja valoja, laita tarvitsemasi määrä pitkiä tukikeppejä näyttämöaukon päälle. Voit käyttää lavastuksessa kaikenlaisia kotoa löytyviä esineitä, papereita, askartelutarvikkeita tai vaikka ulkoa löytämiäsi kiviä, keppejä ja kuivaa heinää. Mitä ikinä keksitkin, kunhan se liittyy suunnitelmaasi lavastuksen maailmaan, teemaan ja sisältöön. Jos haluat saada pienoismalliisi erilaisia tunnelmia, voit valaista sitä. Esimerkiksi LED-valot tai pienet jouluvalot ovat erinomaisia valonlähteitä. Jos haluat vaihtaa valon väriä, voit teipata valaisimen päälle esimerkiksi läpikultavan värillisen karkkipaperin tai jonkun muun valoa läpäisevän kalvon. Mutta muista, että et koskaan laita kalvoa tai paperia sellaisen lampun eteen, joka kuumenee. Lopuksi esimerkkejä erilaisista pienoismalleista, joita teatterimuseosta löytyy.